Terve! Siitä on varmaan reilu 3 kuukautta, kun mä oon viimeksi tässä kameran takana seisonut ja tälle kameralle jutellut. Ja miksei oo tullut videoita, niin yksinkertaisesti siinä, että ei ole ollut mitään mitä julkaista. Kun en ole mitään kuvannutkaan. Ja en ole oikeastaan hirveästi jaksanutkaan. Ja ei ole ollut aikaakaan oikeastaan olla täällä tallissa hirveästi. Kesäloma oli ja kesälomalla en oikeastaan juuri mitään tallihommaa tehnyt. Käytiin vähän lomailemassa ja sitten tekasin tuossa piharemonttia, otin asfaltin pois ja laitoin siihen kiveet, niin siinä meni muutama viikko. Ja kaikkea muutakin hommaa tässä on ollut, mitä on tehnyt. Mutta nyt olisi motivaatio taas kohdillaan jatkaa tätä hommaa, niin katsotaan, jos saataisiin jotakin tehtyä. Viimeksi jäätiin siihen, että auto oli hiontavärissä ja siinähän se on ollutkin sen 3 kuukautta. Ja sitä en tiedä, että aletaanko maalaamaan vielä tässä jaksossa. Luultavasti ei, kun minä ajattelin, että minä tekasen vähän maalaus niin sanottua kammiota. Kuitenkin eristelen tätä talliossaa sillä, että ei pääse maalailemaan. Ja toki tässä on vielä hiottavaa ja puskurit pitäisi laittaa ja jarrusatuloita pitäisi vähän maalata ja jarrutehostajaa pitäisi maalata ja vaikka mitään muuta taas maalata, niin ennen kuin laittaa oikeasti tähän pintavärihommaan, niin katsotaan nyt, mitä saadaan aikaiseksi. Mutta lähdetään nyt jotakin kuitenkin tekemään. Siinä on niitä osia nyt pohjamaalattuna ja puskurit on hiottukin jo kertaalleen. Noita nyt ei välttämättä tarvitse enää varmaan hioa. Tuo etumaskin pelti voi olla semmoinen, että siihen joutuu ehkä vielä toisen kerroksen laittamaan. Pitää se nyt hiepasta vielä ennen kuin alkaa näitä uudestaan maalaamaan. Näistä tosiaan on semmoisia pieniä koloja vielä, mitkä me haluan käydä läpi ja pakkelit, mitkä tuli näkyviin tuolta. Mutta nyt ne alkaa olla suht koht niin sanotusti suorat kuitenkin. Muutama kohta on semmoinen, niin kuin tässä oli iso patti, niin siinä tuntuu vieläkin pattia, samoin kuin tässäkin. Ja tuossakin näkee, että kun on mennyt läpi, niin siinä nyt on patti, mutta eipä niille oikein voi meikäläinen mitään tehdä. Eipä niitä tuskin hirveästi edes näkee loppujen lopuksi, kun on niin loivia, niin jos se nyt peilaa, niin siitä kun peilakkoot. Ja muutamia tämmöisiä maalin lohkeamman paikkoja näköjään jäi, ja pitää noihin pakkelia vielä laittaa, niitä ei saa enää tulla hiontavärillä täytettyä noita kuitenkaan. Mä ajattelin nyt siihen semmoisen kevyemmän kerroksen laittaa, minä otan aika paksun kerroksen viimeksi näihin. Jospa se siitä sitten pikkuhiljaa. Tässä kattua autokin tuossa hiomaan. Saisi sitäkin alkaa sitten toiseen kertaan vielä. Minä luulen, että minä joudun siihenkin laittaa osaan paikkaa vielä kuitenkin toisen kerroksen hiontaväriä. No ovet on aika hyvät, niihin ei tuskin tarvitse, mutta nuo auton paneelit voi olla. Tai konepelti nyt ainakin, melko varmasti. Se tulee aika paljon varmaan niitä kiveliskymiä tuolta alta, kun minä sen hiepasen. Mutta eipä siinä. No niin, auto olisi hiottu ja puhelimella tosiaan vaan kuvailen, kun en jaksanut alkaa kaivaa tuota isoa kameraa tuosta esille. Mutta nyt olisi ensimmäisen kerran hiottu. Minä sen kävin tuossa ensiksi vesissä läpi 600, mutta ei sillä oikein tahtonut lähteä kunnolla, niin me siirryin sitten tuohon 400 ja kuivaan paperiin tämmöiseen, näitä, mitä nämä on, näitä 3 mä nyt on. Tämmöinen, missä on tämmöinen vaahtomuvi perässä. Hankala katsoa kamera. Ja sitten sen jälkeen hioin vielä kertaalleen tämmöllä normaalilla vesipaperilla. Vähän jäi vajaaksi, nämä ei tuossa tulla pikkusen enää, kun mulla on 2 noita. Kyllä tuolla oli aika pitkälle tekee, että varmasti riitti kyllä tuohon hiontahommaan, mutta täytyy varmaan muutama vielä hakea tuosta variiraatista, mutta tuli oikeastaan hyvä, kun pystyy meilläkin käyttämään tuota paperia tuossa. Mutta nytpä sen näkee, jos tuosta kuivaa, että kuinka paljon sitä vielä noita pisseitä on. Ja tuossa jo laitoin parin paikkaan pakkelia, niin siinä tuli semmoiset pienet pisteet, mitä näkeekö tästä tietämään saa. Tuolla on yksi semmoinen kohta pikkuinen, missä oli kiveiskimä vielä, mutta muutaman kiveiskimän mitussa näin ja vein vähän läpikin osaan paikoista, niin täytyy varmaan tulla 1 koepouksilla vaan vettää sitten ne paikat, että me jaksaa alkaa sen ne epäitä saa tekemään. Ja ne ei ole nyt niin ratkaisevissa paikoissa, tuossa oven kahvan vieressä ja tietenkin siitä, mistä se alkaa ruostua aina, mutta helposti, mutta silti
Mutta eipä siinä. Katsotaanpa sitten, kun saadaan taas seuraavaa vaiheita tässä tehtyä. Mie en jaksa näitä hiontahommia nyt tässä kuvailla kuitenkaan. Uutta kamerajalustaa pitäisi saada. Tässä saa vähän korkeammaksi tuolta. Tarvitsisi aina kyyristellä, että näkee koko naama. Mutta nyt ollaan siinä vaiheessa tätä projektia, että tämä talli pitäisi alkaa siivoamaan ja eristämään sillä lailla, että tähän saisi niin sanotusti kunnollisen maalauskopin. Mä ajattelin nyt tehdä sillä lailla, että me panen kaiken muun muoviin ja yritän tehdä semmoisen niin sanotun pussin, että me saan tuon ilmanvaihon menemään sillä lailla, että mulla tulee tuolta katosta se ja poistus tuosta poistopuolelta. Ja se olisi niin tavallaan siinä mielessä suljettu, että me yritän teipata muovin lattiaan sekä kattoon, tai siis kattoonko seinille, ja miten sillä lailla, että minä nyt laitan sitä palasista, kun olen ennen vetänyt sen niin tavallaan näin. Se ei aivan riitä se 2-metrinen tähän, että se menisi lattiaan asti, mutta nyt me ajattelin tehdä semmoista palasista sen ja rakennella tähän semmoisen kunnollisen niin sanotun maalauskopperon. Mutta ei siinä, nyt on siivouksen aika ensiksi kuitenkin. Me muovitin nyt tuon toisen sivun ja tuon päätyn, eli me eristin niin sanotusti muusta tilasta tämän niin sanotun maalausalueen nyt kokonaan, ja se on lattiasta asti kiinni. Eli sieltä ei pitäisi tulla ilmaa nyt tänne, ja kun tämän tilan saa niin sanotusti pölyttömäksi, niin tänne ei hirveästi enää pitäisi tulla pölyä. Ainoa ongelma on se, että kun tuo poistoilmapuhalli on niin tehokas, niin se vettää nyt nämä pussille niin tavallaan nämä muovit. Toki mulla ei ollut tuo täysillä vielä tuo tuloilma tuolta, mutta minä luulen, että se ei siltikään riitä, vaikka me laitan sen täysille. Eli minun täytyy tehdä tähän jonkunlainen suodatusilma-aukko, missä suodatin tuota kangasta, tai siis tuota mitä mulla on tuolla pumpun päälläkin suodatinta, karkeata suodatinta kuitenkin laittaa, että se ottaa sitä kautta mieluummin sitä korvausilmaa, kun että se reppii tuolta jostakin, mistä nyt sen saapii, niin sitä niin sanottua pölyistä ilmaa tänne. Mutta täytyy katsoa, että mitä tuon seinän kanssa tekee, että otanko minä vaan nuo kamppeet pois ja se puhallan sen paineilmalla niin sanotusti pölyttömäksi, niin sitä puhaltelin jo, mutta noissa kamppeissa on pölyä ja niistä varmasti lentelee pölyä, että koittaa nyt saada mahdollisimman pölyttömäksi. Täytyy nyt vielä vähän hiepasta tuolla muutama kohta, mitä me on tässä korjaillut ja käydään vähän läpi muutenkin ja katsoa sitten, että se on varmasti joka paikka kunnossa tuosta niin sanotusti rungosta. Minä rungon maalaan ensiksi sitten vasta nuo ovet. Mutta mulla ei ole tässä maalia vielä, mutta täytyy sitäkin lähteä tässä sitten hommailemaan ja jossakin vaiheessa sitten palata tätä maalailemaan.
4% akkua. Tässäpä se lauantai-ilta nyt vierähti. Ja sain tuo lattia laitettua sillä, että se on hienosti joka paikka paperilla. En tiedä, onko tässä mitään järkeä, mutta mä nyt halusin testata, että saisiko tällä pölyttömämmän tästä tallista tai tästä tilasta, kun laittaa tuon paperin tuohon. Niin varmaan kastelen tämän paperin nyt sitten vielä ennen kuin me alan maalaamaan tuota autoa, mutta nyt on kello niin paljon, että ei enää jaksa kyllä tälle päivälle alkaa värkkää. Tää huomenna sitten, huomenna on sunnuntai, niin voi alkaa maalailemaan ja varmaan maanantaina sitten illalla lakata. Tää nyt katsoa sitä, että illalla huomenna tai iltasella maalaa ja sitten sunnuntaina iltasella suunnilleen 24 tuntia tuossa muistaakseni aikaa. Se aikaikkuna, milloin se pitää lakata tuo maali. Niin. Näissä olosuhteissa se ei ainakaan kuiva siinä 24 tunnissa ihan kokonaan, että sitä ei pystyisi maalaamaan. Mutta me pukkaan tuon auton tuohon takaisin tähän talliin. Ja oikeastaan ainoa paska, mitä tänne nyt tulee, niin on nuo renkaat tuosta autosta. Että me on sen pessyt tuossa. Ja tavallaan käytinkin sitä tässä jo sisällä, kun teippasin nuo aukot siitä, niin siinä ei hirveästi pölyä enää pitäisi olla. Tässä vaan pyyhkiä nyt se ja katsoa vielä tarkkoa tässä paremmassa valossa katsoa vielä, että siinä kaikki paikat on kunnossa. Mutta sitten aletaan maalaamaan.
Sitten mennään. Suunnilleen tuntinen on nyt mennyt siitä, kun maalasin, että on kuivannut. Vielä on muutama kohta vähän märkää, mutta nuo ei haittaa. Minä alan tässä nyt valmistelemaan niin sanotusti tai maalaamaan tätä täältä päin käsin ja menen tuonne käsin samalla, kun tein tuon ensimmäisen kierroksenkin. Muutama kohta, mitä jouduin korjaamaan, kun tippui roskia ihan oikeasti katosta tuolta jostakin. Tossa tipahti roska, niin minä vein sen nyt kasitasella paperilla, hiepasin ja varmaan tulee ihan ok, ei siinä mitään. Sitten hiepasin tästäkin, niin tuo oli märkää maalia, niin sinne tipahti kaikki roskat, mitä tuossa oli. No, se on onneksi siellä peitossa. Sitten on muutama kohta, esimerkiksi tuossa, niin tietyssä auringonvalossa, kun noita katsoo, mitä näkyy sitä kameraan, mutta kaikki nuo, mitä tavallaan nyt näet tässä, niin ne tulee sitten siinä tietyssä auringonvalossa näkyviin. Toki vielä ei voi sanoa, ennen kuin tähän tulee se toinen kerros maalia päälle, mutta joka tapauksessa. Suht pölytön on, minä vein sille sen tarrarullalla nyt, tai siis tuolla tarralla vetää sen kokonaan läpi, että me saan kaikki nuo pikkupölyhiukkaset, mitä siellä on, niin pois, ja sen jälkeen meillä on maalaamaan tätä. Seuraava päivä. Sain 10 noin meidän aikaa tämän maalattua ja nyt on kello 5 ja ollaan edelleen sen 24 tunnin aikaikkunan sisällä, että tätä pitäisi alkaa maalaamaan. Tuosta korjasin ne roskahommat pois, siihen tuli roskia vähäsen, en muista kuvasinko. Ja hiepasin vaan 800 ja maalasin siihen vähän kerrosta päälle, siinä näkyy pienet rajat, mutta minä luulen, että se ei ehkä tule näkyviin tuolta lakanalta. Katto näyttää tosi raitaselta, en tiedä saako sitä saapii. Toivottavasti se ei tule hirveästi näkyviin tuolta lakanalta sitten, mutta täällä nyt on semmosia ihan selviä jälkiä, mitkä näkyy sitten sen lakkauksenkin jälkeen, että esimerkiksi tossakin on, mutta minä en ole noihin koskenut ollenkaan, mistä nuo on tullut sitten tuommoisia kaikkia lieniä, semmoisia pieniä paikkoja. Mutta minä nyt kastelen tämän lattian ja vedän tuolla täkkirätillä tämän auton vielä kertaalleen, eli tuolla tarrarätillä, niin lähdette kaikki ylimääräiset pölyt pois siitä ja sen jälkeen me ollaan maalaamaan tai siis lakkaamaan tämän paremman kameran, laitan tuonne pois täältä ja pelkkää GoPro-materiaalia tulee sitten tuolta. Nyt siinä on 2 kerrosta lakkaa päällä ja mulla meni litra lakkaa tähän koko hommaan, eli kyllä siinä ainakin lakkaa pitäisi olla, tai sitten sitä sumua tuli vaan niin paljon. Olisi ehkä voinut sillä, että olisi ottanut pikkusen kapeammin viuhkaa, mutta minä luulen, että mieluummin menee hukkaan maalia, kuin että tulee huono pinta. Muuten
kaikki ok, mutta tuo konepelti on ihan järkyttävä, kun mä menin koskemaan siihen. Pitäisi muistaa vaan aina, että jos siinä on pari roskaa, niin anna olla, älä mene pyyhkiin. Me menin tuolla tarraratilla pyyhkiä ja sinne oli levinnyt jo sitten sitä lakanpölyä, niin sehän tarttui se tarraratti siihen kiinni. Ja se oli ongelma, oli valmis. No, tästä opittiin taas lisää. Tuo ehkä menee sillä, että me pystyy sen nyt ainakin hyväksymään, että me sen käyn vesihiemopaperilla läpi ja kiillotan tuon. Että sinne jääpi ne roskat, mutta kyllä ne ainakin kiillottuu siitä pois. Että jossakin vaiheessa sitten, jos hirveästi häiritsee tuo, niin voihan sen maalata uusiksi. Se on aika easy fixi kuitenkin tuo pelkkä konepelti. Muuten tämä auto, mie tykkään ihan helvetin hyvä, tuli muualta. Ei juurikaan appelsiinia sillä lailla missään. Ihan semmoinen samanlainen kuin jostain tehtaalta tullut auton lakkapinta. Ei ihan peilikirkas, mutta ihan helvetin hyvä. Ja roskia ei tosiaan aivan hirveästi ole. Katto on, siellä on ihan muutamia semmosia pieniä roskia. Ne saa olla, ei haittaa mitään. Voisiko joku parikymmentä pikkuroskaa tuolla katolla. Ja sitten tähän kylkeen, tähän näin, niin tuli kans tuommoinen valuma, tai en oikein tiedä mistä tuo tuli, mutta tuokin nyt varmaan lähteekö sen hiepaseen ja kiilottaa. Muuten tämä on perfect. Mutta tämä video, helvetin pitkä video sellainen, niin oli nyt tässä ja minä laitan puhaltimet takaisin päälle ja saapii tämän kärryn tältä tallista pois. Seuraavaksi varmaan jatketaan sitten noiden muiden osien maalauksen kimpussa. Mutta ei siinä, tällä kertaa. Morjens!